tärkeimpän tehtävän niinku ohjata niinku joukkuetta, muuta joukkuetta ja sitten no tietysti pitää maali puhtaana. No torjuminen nyt ainakin ykkösasia ja sitten meidän joukkueessa aika vahvasti kanssa, että osaa pelaa hyvin jalalla. Ja sitten muutenkin sellainen niinku johtaminen ja peliohjaaminen siellä alhaalla, jos ei ole tilanteita kauheasti, niin pysyy myös hereillä silleen ja semmoinen. Jonkin verran jalalla pelaaminen ja semmoinen niinku pelin avaamisen käynnistäminen periaatteessa. Ja sitten ehkä niinku pelin ohjaaminen enimmäkseen. Me välillä kuitenkin hallitaan suurimmat osat niinku peleistä, niin sit pitää pysyä keskittyminen aika hyvin siinä mukana. Et saattaa tulla yksikin tilanne vaan pelissä, niin pitää pysyä hereillä. Ja no sit toi edellä mainittu jalalla pelaaminen, että pitää pystyä niinku rauhassa pelaamaan omille, ettei voi vaan rutasta sitä palloa ihan mihin sattuu. Vaikeimpia tilanteita. Varmaan niinku tietyt hankalimmat keskityspallot ja maalille tulevat niinku kovat pallot. Et reaktiotorjunnat varmaan. Sanoisin just se, että jos ei ole pitkäaikaan mitään pelitilanne tullut, niin sitten kun tulee yksi sellainen vaarallinen tilanne, niin ne on kyllä tietysti vaikeita. Ja sitten kanssa se just, että jos tulee kova prässi ja pitäisi saada omille kuitenkin se pallo, niin sekin voi välillä olla haastavaa. Mutta hauskinta. Varmaan oikeasti hauskinta on se, että kun on niinku se viimeinen tyyppi, joka voi pysäyttää sen pallon, niin se on tietyllä tavalla se on kaikista niinku kurin rooli, mutta tietyllä tavalla se on myös kaikista hauskin rooli, koska silloin kun onnistuu, niin se on tosi palkitsevaa. Hauskinta tietty se, että sitten just saattaa pelastaa sen pelin jollain yhdellä torjunnalla. Ja tietty, että sellainen saa olla vähän sen kentän kunkku siellä, että huutaa ja ohjaa muita ihan luvankaan. Niin semmoinen ja vähän antaa palautetta.